allemetrisistä sinteistä nelimetrisiin korstoihin asti. Mistä on kysymys? Tähän antaa oman vastauksensa Rauni-Leena Luukanen-Kilde. Onko muuten olemassa joku humanoidi tervehdys? Aivan samanlainen kuin meilläkin. Joo, nyt puolessa. Kiitos. No niin. Tervetuloa ja hyvää syntymäpäivää. Kiitoksia. Sä olit viime viikonloppuna Hanasaarassa järjestetyn kansainvälisen UFO-konferenssin pääorganisaattori. Jopa siinä määrin, että sanotaan, että sä upotit sen UFO-konferenssin järjestämiseen semmoisen keskikokoisen asunnon verran rahaa. Pitääkö tämä paikkansa? Ei tietenkään, mutta kyllä siihen meni enemmän kuin kuukausipalkka, se on varma. Just, no se on jollakin sillä välillä. No mikä oli seminaarin tärkein antia? No niin kuin henkilökohtaisesti ja sitten UFO-tietoudelle. No kaikkein tärkeintä oli herättää Suomen akateeminen väestö tähän realiteettiin, että UFOt eivät ole huuhaata. Niitä tutkitaan tieteellisesti muualla maailmassa. Niistä on 8 väitöskirjaa esimerkiksi USAssa. Ja olisi aika, että Suomessakin suhtauduttaisiin vakavasti, eikä kuunneltaisi ainoastaan skeptikkojen disinformaatiota. Se oli loistava kongressi, siellä oli upeat luennoitsijat, professoreita lähinnä USAsta. Insinööri oli Englannista ja eräs päätoimittaja Saksasta. Meillä oli osanottajia Venäjältä, Norjasta, Suomesta tämän lisäksi. Ja Ruotsista vielä. Mutta. Mutta mitä? Se onnistui hienosti. Juju, mutta miten päästiin tähän päämäärään, eli että inhottavien skeptikkojen epäilevät, narjailevat, kyyniset kommentit vaimenisivat ja ihmiset tulisivat ufouskoon. Meillähän kävi jopa niin, että tilaisuuteen lupautunut ministeri, häneltä tuli loppumetreillä löysät housuun. Hän ei kyennyt saapumaan paikalle, vaikka maine oli jo menetetty tämän lupautumisen kautta. Aika ei ole vielä valmis, Rauni-Leena. Aika on valmis ja häneltä ei varmaan mennyt pupuhousuun, mutta siihen oli monta muuta syytä. Hän muuten vaan rikkoi lupauksensa. Ei suinkaan. Minä en kommentoi ministerin päätöksiä. Hän saa päättää aivan mitä hän haluaa. Mutta sä petyit, kun ystäväsi ei ollenkaan. Minä ymmärrän erittäin hyvin, että kun on ministeri, niin täytyy seurata määrättyjä sääntöjä. Mutta sanoisin edelleenkin, että minusta on hämmästyttävää, että Suomessa ja muuallakin kuunnellaan henkilöitä, jotka irvaavat, pilkkaavat, ivaavat, ihmisiä, jotka vilpittömästi uskovat, että he ovat kokeneet jotakin ja jotka fyysisesti ovat nähneet ja kokeneet jotakin. Sehän osoittaa meidän kypsymättömyyttämme. Me emme ole kypsiä ottamaan vastaan kokonaisuutena, mutta täällä maailmassa on ja tässä maassa hyvin paljon ihmisiä, jotka ovat myös kypsiä ja he ovat niin sanottuja kontaktihenkilöitä. Niin kuin me tänä iltana, nimittäin tänä iltana me kasvamme yli oman aikaisemman mittamme. Sinä olet täällä keskustelemassa tämmöisestä teemasta disinformaatio eli epätieto ja sitten tämä todellinen tieto eli valistus ufoista. Yksi sun keskeisiä väitteitä sekä julkisissa esiintymisissä että kirjoissasi on, että eri maiden, varsinkin suurvaltojen tiedustelupalvelut järjestelmästi levittävät epätietoa, tämmöistä propagandaa, disinformaatiota ufoista ja että itse asiassa he tietävät paljon enemmän. Tämä on täysin totta. Siitä on dokumentaatiota. Esimerkiksi Robertsonin komitea, se oli tammikuusta 1958. Siinä päätettiin, millä tavalla USA suhtautuu. Mikä tämmöinen Robertsonin komitea? Se oli CIA:n tämmöinen tieteellinen komitea, jossa oli huipputiedemiehet ja puheenjohtaja oli Robertson. Joo. Siinä päätettiin, että on kaksinainen suhtautuminen yleisöön nähden UFO-kysymyksissä. Debunking and education. Debunking tarkoittaa, että lyödään lyttyyn, sanotaan, että kaikki on hallusinaatioita, kaikki on hulluja, mitään ei ole. Ja education, eli koulutetaan. Ja tämä koulutus määrättiin sitten tehtäväksi myös filmeillä, esitelmillä, nykyisin televisiolla, ET, kolmannen asteen yhteys, kaikilla tällaisilla. Ja sitä jatketaan koko ajan. Ja kun mä tunnen henkilökohtaisesti hyvin paljon ihmisiä tältä alalta, niin kun mä kuulen nimen, niin mä tiedän, että jaha, toi kuuluu tohon leiriin, toi kuuluu tohon leiriin. Se oli salaliitto. Ei salaliitto, ei. Mutta joku kuuluu kuitenkin leiriin ilman, että sitten tiedetään mikä Sanotaanko näin, että jos on esimerkiksi tiedustelupalvelun agentti tai jos kuuluu sotilaalliseen johonkin järjestöön, on vaikka Naton upseeri tai Suomen sotilastiedustelun upseeri, niin totta kai täytyy määrättyjä sääntöjä noudattaa. Okei. Yksi tämmöinen debunking, entertainment, edutainment, whatevertainment on viime aikojen
suosikkielokuva Independence Day. Meillä on pieni pätkä siitä. Ja kohta paljastuu jotain kamalaa Independence Daystä, sikäli mikäli me sitä saamme hieman nähdä. Katsos, Rauni-Leena, tämä tieto, mitä tässä Independence Dayssä levitetään, niin tämä sinun mukasi on törkeätä propagandaa ufoja vastaan. Se on törkeätä propagandaa ihmisiä vastaan, koska yritetään antaa se kuva, että ihmiset ovat Just. uhreja sille, joka tulee täältä ulkoavaruudesta. Me olemme itse asiassa ainoa uhka itse itsellemme. Eli Sieltä ufot ei tule, pahoja. No, ei tule mitään uhkaa. No, kuka on ikään kuin luonut, mä kysyn näin päin, onko tämä tarkoituksenmukaista tai onko tässä suurempi ikään kuin tahto takana, että annetaan tämmöinen kuva, että nämä otukset ovat pahoja, he ovat ikään kuin kosmisia heinäsirtoja? Aivan ehdottomasti. Tämä Independence Day on vain yksi, tai sanotaan aloitus. Noin 10 muuta filmiä tullaan näyttämään. Ja tässä on suuri suunnitelma, että pikkuhiljaa annetaan tietoa tieteellisesti. Kuka tämän suunnitelman takana on? Sanotaanko yleisesti ottaen vain amerikkalaiset, mutta minä tiedän Siis muutamia henkilöitä. miljoonaa amerikkalaista. Ei suinkaan, totta kai siellä on tämmöinen eliittiryhmä, joka sen suunnitellut. Minulle sanottiin, kun kysyin, että anna olla, maailman parhaat teologiset, tieteelliset ja militaariaivot suunnittelevat tämän. Totta kai amerikkalaisia. Tässähän oli ihan amerikkalaisten ego, että presidentti ampuu ufon alas. Meillä ei ole mitään mahdollisuutta, jos humanoidit ja ufot todella hyökkäisivät, koska ne on tuhansia vuosia meitä edellä. Se on jokaisessa militaariraportissa. Amerikan ilmavoimien kadettien ohjekirjassa opetetaan ilman muuta. Niin, todella opetetaan. Kadettikoulussa opetetaan Introduction to Space Science jo vuodelta 70. Ja siinä aivan ehdottomasti sanotaan, että minkälaisia rotuja he silloin tiesivät jo, millä tavalla pitää suhtautua. Ja se, mikä oli minusta aika hurja väite siinä, että siinä sanottiin, että meidän aurinkokunnassamme on elämää. No miten Suomen armeijassa tietääkö Jan Klemberg meitä? Jan Klemberg oli minun maanpuolustuskurssini opettaja, varmasti tietää. En hänen kanssaan kaiken näistä, en hänen kanssaan. Kaiken siis siitä, että ufoja on? Aivan ehdottomasti meidän puolustusvoimiemme johto, koska kaikkien maiden puolustusvoimien johto tietää tämän, mutta salaa sen meidän hallitukseltamme, salaa sen meidän kansanedustajiltamme, salaa sen meidän kansaltamme ja meidän presidentiltämme. Jos muistat yhden asian. Tämä on mielenkiintoinen, koska kun Jan Klemberg tiedoksi kaikille, niin hän ei ole puolustusvoiman komentaja. Ei tietenkään enää. Hän on Heglund on ja minä olen tuntenut kadettikoulusta asti, niin että voisin sanoa jotain, mutta enpä mielenkiintoista on se, että kun Klemberg jäi eläkkeelle, hän sairastui äkillisesti. Liittyykö tämä johonkin? En tiedä, minä olen asunut 10 vuotta ulkomailta, en tiennyt, että hän on sairastunut. Ahaa. No, onko hän siirtänyt tämmöisen tiedon sitten Gustav Hägglundille? Olen aivan varma, että aina komentaja siirtää tiedot arkistoina, mutta kun minä ensimmäisen kerran elämässäni noin visuaalisesti näin ufon Rovaniemellä 85, joka pysähtyi ikkunan taakse 100 metrin päähän ja sen jälkeen lensi pois, niin Lapin lennoston komentaja, ei, tämä oli marraskuussa 85, Lapin lennoston komentaja ilmoitti silloin, että se oli neuvostoliittolainen raketti, joka siis pysähtyi 15 minuuttia, hei Rauni-Leena, sitten se jatkaa matkaa. Silloinhan minä tiesin, että oli kyseessä ufo, mutta kun kului 4 vuotta, tulikin uusi komentaja. Ja silloin tuli asia uudelleen Lapin kansassa esiin, niin uusi komentaja sanoikin silloin, että se oli lintuparvi. Siis meidän komentajat ei tiedä tämmöistä eroa, mikä on UFO, mikä on lintuparvi ja mikä on neuvostoraketti. Musta se on aika hurja tilanne. Okei. Oletko sinä tavannut UFOjen asukkaita eli humanoideja? Olen tavannut, olen nähnyt fyysisesti, psyykkisesti, parapsyykkisesti ja tämähän on se just, joka... Entä seksuaalisesti? Sanotaanko, että ei mene intiimeihin asioihin näin? Sanotaan, että ufot usein ikään kuin parittelee tämän. Kyllä, he tekevät tätä. Kyllä, koska he tekevät uutta rotua, jolla olisi korkeampi äly kuin meillä, mutta meidän sinä sisälläsi mahdollisesti 96 kromosomista? En kanna, en varmasti. Okei. No miltä ne näyttää? Se riippuu, minkä rodun kanssa olet tekemisissä. Ajattelepa, että nämä katsovat meitä ja ne kysyvät, minkälaista on maapallon asujaimisto. Kerrotko sinä, että meillä on bushmanneja, ne on mustia pieniä metrin mittaisia miehiä, tai ne on masaita mustia 2-metrisiä miehiä naisia, tai ne on keltaisia vinosilmiä tai valkoisia. Eli se riippuu siitä, mistä rodusta puhut. Millaisia sä oot tavannut? ET:tä, näitä pieniä, jotka ovat metri 20 senttiä. Oliko niillä diodi sormen päässä?
Ei muuten, ei ollut, mutta niiden iho on hyvin, hyvin paksu. Se on suomuinen, melkein niin kuin sisiliskon näköinen, jos näin voi sanoa. Ne on vähän pelottavan näköisiä. 50-luvulla, kun tehtiin elokuvia näistä ufoista, käytetäänkö niitä ikään kuin opetusmateriaalina nykyisin? Sitä mä en Niissä tiedä. on usein suomut. Sitä mä en tiedä, mutta ainakin yritetään opettaa, että ihminen, mitä on olla ihminen, avaruudessa, maaplaneetalla, jossakin muualla, se ei riipu siitä fyysisestä muodosta. Se voi olla vaikka delfiinin muotoinen, vaan se riippuu sen tajunnasta ja Mitä sä älystä. teit näiden ufojen kanssa? Mitäkö mä teen? Mä Mitä studeeraan sä niitä. teit heitä silloin, kun sä kohtasit tämmöisen Mut on otettu ufoon ja mulle on annettu opetusta. Ensin mulle tehtiin lääketieteelliset tutkimukset, mikä on rutiinia. Ja ne Vaihdoitteko te, kun sä oot entinen Lapin läänin lääkäri, niin vaihdoitteko te lääketieteellistä tietoa? ei muuten kuin sillä, että minä observoin, mitä he teki. Ja minua ei pelottanut Sun se. tiedolla ei ollut heille hirveästi arvoa. Ei varmasti, mutta heidän tiedollaan mulle. Ne käytti esimerkiksi lasersäteen tapaisia sinisiä valoja. Ne käytti instrumentteja, joita mä en ole koskaan nähnyt. Ne operoi ilman verta. Voi olla, mutta siis niiden teknologia oli ehdottomasti huomattavasti meitä edellä. Se oli fantastista opetusta. Sitten ne näyttää särmeiltä, TV-särmeiltä, kysyvät, mitä sinä haluat nähdä? Mitä mä haluan nähdä? No vaikka 200 vuotta taaksepäin, mitä tapahtuu? Ja ne näytti? Ne näytti, koska ne liikkuu ajassa. Tai 200 vuotta eteenpäin. Tai ihmiskunnan tulevaisuus. Ja se oli vähän pelottavaa, koska siellä oli paljon luonnon katastrofeja ja muita, mutta minä ymmärsin, että se ei tarvitse tapahtua, vaan näytettiin niin kuin varoitukseksi, että jos ihmiskunta jatkaa tätä... tietoisku. Niin, eräällä tavalla. Jos ihmiskunta jatkaa tätä tuhoisaa tietä, jos me emme kerta kaikkiaan nyt käänny oikealle tielle, niin näin tapahtuu. Olet maininnut kirjassasi, että jos aamulla on metallinen maku suussa, niin olet käynyt vieraissa. Nyt, Jari! Siis niin kuin vieraiden sivilisaatioiden vieraana. Tämä olikin aivan eri asia. Kysymys on nyt sinun likaisesta mielikuvituksesta. Ei ollenkaan. Mikä tämä metallimaku on? Miksi suussa on metallimaku? Koska usein annetaan juotavaksi jotain juomaa, joka aiheuttaa unohduksen. Ja ihminen ei muista aamulla, mitä hän on tehnyt tai missä hän on ollut. Hän saattaa herätä ja ihmisellä on arpia, jotka on aivan selviä lääketieteellisen leikkausten arpia. Ja vasta sitten, kun hänet hypnotisoidaan, silloin hän muistaa, mitä on tapahtunut. Entä jos on esimerkiksi ihottumaa? No se voi olla aivan samanlaista, mutta yleensä ne on kolmioita tai pisteitä tai hiuksen hienoja tai sitten koloja, niin kuin suolakupilla olisi vedetty. No hyvä, että mä ajattelin, kun mulla on tämä aika paha ihottuma, että jos mä oon käynyt tietämättä, niin... Ei sitä koskaan tiedä, kuule. Sulla on sellaiset silmät nimittäin, että sä olisit saattanutkin käydä. Mistä me tiedämme, että sinä et itse asiassa ole CIA:n ja KGB:n yhteisesti palkkaama agentti, joka levittää tämmöistä disinformaatiota ufoista? Että mistään. Voisin hyvin olla, mutta yksi asia. Minua on yritetty rekrytoida ja minä olen sanonut ei, ja sen seurauksena minua on painostettu aika tavalla. Minä katson, että se olisi maanpetos, jos minä suomalaisena ryhtyisin tämmöisiin touhuihin heidän kanssaan. Sen sijaan voi kysyä, olenko minä agentti näille ET:ille. Ja siinä minä sanoisin, että olen, koska ne ovat 5 kertaa... Kysyn, oletko agentti ET:ille? Siinä mielessä, että ne ovat 5 kertaa pelastaneet minut varmasta kuolemasta. Ja minun mielestäni minun velvollisuuteni on sanoa, että he ovat olemassa ja he ovat positiivisia ja hyviä. Halleluja! Se oli hyvää kamaa. Kapson jälkeen me tapaamme maailmankuulun tähtitieteilijän, joka tulee allekirjoittamaan melkein jokaisen lauseen, mitä... No ei nyt sentään. Voit olla rauhassa, Esko, kohta tapaamme. Joka tapauksessa tämä tähtitieteilijä on mies, jonka haaveissa on tehdä mustista aukoista energiaa ryhtelevä roskakori tai jotain sinne päin. Mitä mieltä hän on informaatiosta, disinformaatiosta ja elämästä avaruudesta? Tiedemies katkon jälkeen. Kiitos, Kiitos.